Sitten heavy metallia. Äsken oli power symfonimetallia, nyt on heavy metallia. Ja sitten tulee tietysti power metallia. Ja mitäs muuta mulla tänään on vielä? Stoneria ja instrumental metallilevy pitäisi vielä kuunnella. Tässä on aikamoista urakkaa, mutta vetästään nyt tässä tämä heavy metallin osuus. Cem on bändin nimi ja levyn nimi on Fear City. Cem on varmaan suurelle yleisölle, niin sanottako, että aika tuntematon bändi. Mulle se on siinä mielessä hyvinkin tuttu, koska kun kuulin Cemin ensimmäisen albumin, joka vastaa Kuningas Timantin Abigail kakkosen tyylistä taivoa, ja sanoi jopa, että voodoon tapaista. House of God on ehkä sanottanut, joku sanoi, että Cem on parempi kuin House of God, se alku ensimmäinen levy, mutta 80-luvun meininkiähän tässä on heille kutisti, ja Fear City onko semmoinen hyvinkin, niin kuin sanotaan, niin jos niin kuin ajatellaan ensimmäinen, he olivat todella niin kuin King Diamondi. He olivat todella King Diamondissa siinä ensimmäisessä levyssä kiinni, ja kun metallimaailma kyllä kyseenalaisti, että mitä tämä nyt on, koska se oli aivan kuin joku, niin kuin sanoin äsken, House of Cards tai Voodoo tai Abigail 2, niin ei ole enää samanlaista meininkiä. Fear City on täydellinen Halloween-herkku kyllä, joka on täynnä heavy metal-hahmoja, vartsufalsetta ja laulukirjoituksia sopivia tarinoita. Kyllä tarina tässäkin riittää tarpeeksi, mutta The Warriors, he juoksevat Honey Islandiin, Fear Cityin, vanha Carmen Sandiego-veli, mikä on helvetissä pääsee. Niin kun, erittäin hienoja tarinoita, mutta hahmoja, jokaisen pitää kuunnella itse. Minä en nyt tässä selittämään, mutta 80-luvun soundi koostuu niin kuin aivan täysin Cemin biiseistä. Esimerkiksi Quiet on the Concorde ei ole yhtä vakuuttava kuin monet muut levyn kappaleet, mutta se luo semmoisen tunnelman. Sitten Retro 54 on 80-luvun avainvetoinen semmoinen biisi. Se kertoo kai semmoisesta, että se etsivän seurasta kumppanian Renaldoa, se on koukkuun vaikuttava kappale, yksi niistä kertosäkeistä, joita vaan ei saa pois päästä. Niin siinä on aika rasittava kertosää tuossa. Mutta ei mitään niin koukuttavaa kuin 190 St. Street tai The Decoded House and the Sin. Tuo on hyvä, tuo Decoded House and the Sin. Minäkin tykkäsin siinä sanojen mukaan niin sankari juoksuu henkensä edestä ja sitten jotkut seuraa niitä ja 190 ensimmäinen katu sinne eksyvät ja junnoo se mieleenpainuva kappale. Vaatisi todellakin ehkä, kuuntelin kyllä niin kuin ihan istun sohvalla ja kuuntelin, mutta ehkä vaatisi semmoisen aika hyvän. Jos tästä niin halusi niin saada kaikki irti, niin vaatisi semmoisen todellisen keskittymisen, mutta kun tässä on joutunut juoksemaan eestakas joka paikkaan. Ja mutta niin kuin falsettoja, jotka niin kuin jossain mielessä laulutyyli oli silloin alussa, oli hirveästi King Diamondin tyylistä, tai siis ei, niin kuin falsettiinhan ei bändi pääse missään nimessä, mutta enemmän positiivista ja negatiivista, kuten esimerkiksi tuo Return to Hammersmore tai Fear Cityn helvetin hauska musiikillisesti tarina on niin kuin jokaisella kuuntelukerralla. Ehkä se olisi, kun kuuntelee, niin kuin pitäisi kuunnella varmaan 3 kertaa tätä tarinaa, niin kuin tämä on koko levyn, tämä on tarina. Että tämä on niin kuin erittäin niin kuin hyvin tehty, kasattu ja siis silleen toteutettu. Ja enkä mä voi sanoa tästä, että tämä mikä huono levy on, että semmoinen, jos mietitte, niin King Diamond, jos tyhty King Diamondin kuunnellut esimerkiksi, kun on Cem, Abigail, Conspiracy, no Conspiracy ei taida olla koko pitkä levy, mutta The Eye tai, no näitähän on, niin ehdottomasti niin kuin, ehkä tässä Cemissäkin on se, sen vahvukkuus tällä bändillä on se, että ne kertoo tuommoista tarinaa niin kuin tässäkin tosi hyvin. Ja enkä minä voi sanoa, että ne matkis Kingiä. En voi sanoa sitä suoranaisesti, mutta onhan siinä tietysti paljon vaikutteista Kuningas Timanttiin. Sehän nyt ei käy kieltäminen, ei sitten kellä. Mutta niin kuin sanoin, niin ok levy. Tykkäsin enemmän Temin ensimmäisistä levyistä kuin tästä, mutta 3/5.
annetaan tällekin, että hyvä on, ihan ok levy, näin.